Siunatkoon sinua kolmiyhteinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki, ja pyhittäköön hän sinut palvelemaan Kristuksen kirkkoa aina ja kaikkialla. Amen. Rakkaat kristityt, nämä Jumalan palvelijat, Sami Liukkonen, Markus Nieminen, Eero Pihlava ja Jani-Matti Ylilehto on vihitty pyhään vappisvirkaan. Ottakaa heidät rakkaasti vastaan, tukekaa heitä heidän työssään ja kantakaa heitä rukouksissanne Jumalan eteen.